Juu. Jatketaan neutsia. Ja mä sain tuon laakerikoolin tuolta vanhasta irti tuohon uuteen paikalle ja sitten uusi paikallaan. Lautaspyörä siis. Ja laakerikooli sain sinne, kun ensin sai sen tuolta vanhasta tempuloittu irti pikku konsteilla. Ei se nyt ihan helppo juttu ollut, mutta lähti kuitenkin. Sitten siihen meni täällä toisella puolella. Tätä pyörittelin tässä lattialla. Niin. Tämä toisen puolen laakerikooli. Niin tämähän niinku... Tää pyöritään sormin tää pesäs. Ihan sormin tuli tosta ylös, kun suoraan nosti, niin nousi pois. Ja siinähän näkyy ihan selkeätä jälkeen, että se on ulkokooli pyörinyt tuo pesässä. Syytä ei sit kyllä tiedä varmaan kukaan. No, mä sen jarrukliineri putsailin kooli. Laakerin ulkokehä, ulkopinnan ja toin pesään jarrukliineri kunnolla ja paineilmaa oikein useampaa kertaa. Ja sitten tuo, meillä ei siinä varmaan muuta vaihtoehtoa ole. Laakerin lukitetta, Loctitein 603, luja laakerin lukite sinne väliin ja koolinkin paikalle ja pohjaan. Se on nyt siinä, ei se nyt enää tunnu pyörivän. Sitten tässä nämä poskimutterit, kun ne on tämmöiset näin, niin kuin aikaisemmin nähtiin jo, niin mä sitten tein tämmöisen avaimen siihen, joku 12 millin paksuinen laippa, reijät siihen ja 8 millin kierteet ja pultit ja en tiedä, onko M20 pultin mutteri tohon noin. Niin. Nyt se on aika napakka sitten, että saa näitä. Poskimutteri sit kiristeltyy. Mut eihän ne kaikki murheet niinku tässä ollu niinku aikaisemmin jo kävi ilmi. Niin. Mulla on täällä nyt täällä perälaipas toi pinjoni niinku paikallaan. Laakerit siellä, väliprikat, krymppiholkki, toi tulee sitten vielä tonne noin toi prikka. Sitten tämä mutteri tota noin, niin tämä tämmönen näin, millä tää pinjoni paketti vedetään sitten piukkaan. Niin. Tämän avaimen suunnittelu tässä niinku tänään on siellä niinku hyvinkin monta tuntia pähkäilly. Otin toi vanha mutteri ja erinäköisiä putkenpätkiä on koittanut hahmotella. Latikan pätkiä, että saisi tehty tommosen 4-kyntisen avaimen. Mut ei oikein tolkuratkaisu siihen kyllä, vaan niinku ei vaan tullu. Kyllä se nyt tekemällä olisi tehty saanut, mut aikaa menee. Mut kuis se tulikin mieleen, että mulla on tuolla
tommonen hyvinkin vastaavan tyyppisen mutterille kuin tämä. Toi yksi hylsy. Se on kyllä ihan. Sitten taas tuonne jenkkiautopuolella Dana 4-4 GM10-pulttisen etupyörän laakerit kiristyshylsy. Tämmönen näin. Kyllä mä kaivan sen tuolta esiin ja mitä se oikein onkaan? Kuis sit saakele sattukin. Sehän on niinku siihen tehty. Tässä ei oo muuta ongelmaa, kun täällä on puolen tuuman neliövääntiö. Niin se ei mene tarpeeksi syvälle, että kai se sit vaan tarvitsee tämä hylsy laikata tuosta katki. Hitsata siihen joku vääntiö kylkeen siihen putkiossaan jostain. Noilta paikkeilta rälläköittiin se varakasti poikki. Ja joku vääntiölatikka tohon noin. Kun toi on niinku just niinku isä äiteen päällä tuolla toi mutteri tässä avaimessa. Niin. Tolla saa sitten kyllä sit toi pinionin kiristettyä. Siellä on uudet krymppiholket sun muut hilu paikallaan. Et ei se nyt enää ole kuin toi hylsyn katkaisu ja tekee siihen sen jonkun vääntökaran. Ei se nyt välttämättä tarvitse kuin 10 20 latiikasta pätkä kylkeen, että saa tuota mutteri kiristeltyä. Ja mielellä niin, että sitten kun tämä hylsy on tuolla kunnolla tuolla alhaalla, niin tästä kartanin laipasta saisi pidettyä niin kuin vastaan, että se hylsyn pää olisi täällä tuossa seikäri uran kohtilla taikka niillä paikkeilla, niin tuohon pari pulttia pystyy ja jollain raudaa pitää vastaan ja tuolla kierrellä sitten tätä mutteria piukkaa. Eipä se nyt paljon muuta sitten enää ole vaivaa. Mut mä epäilen, ettei mulla nyt oikein tänä päivänä tuo inspiraatio riitä, kun joskus kun se on sitä taistelua, niin tulee väliin semmonen fiilis, että ei vittu tämmöstä kaikenlaisten paskojen kanssa. Kun niin kuin just tommosia jotain erikoistyökaluja, erikoisavamia, kun tarvitsee, että niitä pitää ruveta rakentelemaan, tekemään. Niin ja siinä mennään sitten niin kuin just niin kuin tämmönenkin tämä. Yksinkertainenhan tämä, mutta hetkestä sain miettiä, että mikä siinä on järkevää.
järkevä avaintyyli ja niin poispäin, että mistä osista tekee hiluista. Niin, tuommoisia kun joutuu tuossa rakentelemaan muutamia tunteja ja pohtimaan sen muutaman tunnin ensinnäkin kaikkiin vaihtoehtoihin, niin se ei ole ihan sama homma kuin toi. Ja otat vaan tuosta kiintolenki tuolta seinältä taikka sitten tuolta työkalupakista avaimen ja otat kouraan ja rupeat ruuvaamaan. Se on hiukan eriko tämmönen, kun joutuu niinku niin kuin suunnittelemaan ja miettimään ja mikä on järkevää niin kuin tämmöisissäkin, miten se toimii se homma, ettei tule vahinkoa ja mikä on hyvä kampe tai rakenne tekemiseen. Ei tämä aina niin helppoa ole tämä homma, kun ei ole noita esimerkiksi tässäkin tapauksessa tämän Carraron erikoistyökaluja, niin kenen perkeleen rahkeet semmosia riittää, ei kenenkään. Niin, tällä kun yksittäistä tapauksia touhuu, niin siinä on parempi välillä pikkasen pohtia ja miettiä vaikka se todellakin se jokunen tunti taikka silleen. Ettei tuo ainakaan mitään isompaa vahinkoa, mutta kyllä tämä nyt tästä, ei tämä nyt enää tarvitseko toi mutteri kiinni ja mitata toi tuo laakeri vierintävastus tuossa noin, niin sitten säätää toi tasauspersona. Sivuttaisvälys tuolta, sitten kun toi on kiinni, toi murikkahan nyt oli tuossa lattialla, niin sen hammaskosketus backlassi 0,15-0,2 milliä. Eipä tässä nyt enää sit muuta. Ja sitten toi kikkare paikalle etuakseli roitsin alle ja nava paikalle ja muut hilut, niin sehän sit onkin jo taas siinä. Mut kyllä siinä sit vielä menee ainakin huominen. Tiedä, sit tehtiin kaveri itse huomen kaverisen. Siinä on sen verran raskaan kappaleiden liikuttelua, niin kuin tämä etumurikka tai etuakseli sinne paikalle, niin. Siinä ei ehkä välttämättä omat kädet joka paikkaan riitä. Mut tämmöistä taistelua tähän välillä on. Eipä siinä, me jatketaan ja kyllä näitä tässä taas jotain muutakin jahka tämä tässä nyt tulee kontikseen. Eipä mitään, ollaanpa kuulolla. Se on moi.